Tervetuloa perustason perehtyjän uusimman jakson pariin. Tänään lähdetään katselemaan vähän verikaasuja, mitä ne pitää sisällään ja kuinka niitä analysoidaan. Tervetuloa mukaan. Käydään aluksi vähän läpi happoemästasapainoa ja siihen liittyviä lukuja. Eli valtimoveren normaali pH on 7,35-7,45 ja tosiaan kirjoitetaan nekin tähän näin ylös. Ja 7,35 alapuolella kun ollaan, ne ollaan asidoottisia, eli happamia, ja 7,45 yläpuolella kun ollaan, ne ollaan alkaloottisia, eli emäksisiä. Laskimossa tämä pH on hieman alhaisempi, näkee erilaisia lukuja, mutta 7,32-7,42 niin on aika lailla lähellä totuutta. Ja tosiaan tuo 7,35-7,45 valtimossa oleva pH, niin voisi sanoa, että se on elämän tarkoitus. Eli elimistön pH on pysyttävänä vakiona elimistössä, jotta proteiinirakenne ja toiminta säilyy. Eli kaikki häiriöt siellä vaikuttaa kaikkiin elimistön toimintoihin. Katsotaan sitten vähän läpi, mitkä kaikki osallistuu tähän happoemästasapainon säätelyyn. Eli meillähän on 3 eri asiaa, jotka sitä säätelee. Eli meillä on puskurit, keuhkot ja munuaiset. Kirjoitetaan ne tähän näin. Ja tosiaan puskurit rupeaa välittömästi kompensoimaan, kun tapahtuu jotain muutosta. Keuhkoissa kestää sellainen minuuteista tunteihin. Ja munuaiset sitten niin tunneista vuorokausiin. Ja tosiaan puskurit niin puskuroivat happoemäslisäyksen aiheuttamia pH-muutoksia. Eli tekevät sillä tavalla työtä. Keuhkot säätelee hiilidioksidin poistoa. Ja munuaiset erittää tarpeen mukaan hapanta tai emäksistä virtsaa. Kirjoitetaan ne tähän. Eli puskurit siis puskuroivat happoemäslisäyksen aiheuttamia pH-muutoksia. Keuhkot siis sääteli hiilidioksidin poistoa. Ja munuaiset erittää tarpeen mukaan hapanta tai emäksistä virtsaa. Eli nämä säätelee tätä pH-tasapainoa. Tärkeitä juttuja ymmärtää. Näitä puskureita tosiaan on jos katsoa niin useampia erilaisia. Eli siellä on hiilihappopikarbonaattipuskuri, joka on elimistön kannalta yksi tärkeimpiä. Eli muistetaan, niin kun Astrubissakin katsotaan tällaista HCO3- katsotaan sitä, että mitä bikarbonaatti on. Ja tämä on säädettävissä keuhkojen ja munuaisten kautta. Sitten on veren proteiineja, jotka vapauttaa ja sitoo vetyioneja. Sitten on fosfaattipuskuri, jolla on munuaistupuluksessa tärkeä. Ja sitten hemoglobiini. No sitten keuhkot tosiaan muistettava tämä, se säätelee hiilidioksidin niin poistoa, määrää säätelee. Niin keuhkotuuletus, kun meillä on hengitystaajuus esimerkiksi asiakkaalla korkealla, niin muistettava se, että se saattaa ollakin tuolla happoemästasapainossa joku ongelma, että keuhkot on yksi puskurijärjestelmä ja se hyvä ymmärtää. Ja tosiaan munuaiset, niin virtsan pH on tavallisesti hapan ja koska metabolia tuottaa happoja, jota ei voi poistaa hengityksen kautta, mutta sitten niin tämä rupeaa tarvittaessa sitten poistamaan ylimääräisiä tai pidättämään, niin jotta homma pelittäisi, yrittää pitää ton pH:n niin kuin oikeassa kohdassa, ettei mennä asidoosiin tai alkaloosiin. Ja piirretään vähän tässä vaiheessa jo tällaista keinulautakuvaa, jotka selkeyttää tätä asidoosi-alkaloosi-asiaa. Käydään tätä keinulautaa vielä läpi tarkemminkin, mutta tässä keinulaudassa vasemmalla puolella ja oikealla puolella on ikään kuin tällaiset kupit kautta vadit, jossa on sitten täällä vasemmalla puolella on tuo hiilidioksidi ja oikealla puolella on bikarbonaatti. Ja tosiaan tuohon piirretään tuon mittarin kohtaan keskelle, mutta täällä vasemmalla puolella on niin 735 ja sen alapuolella ovat arvot, eli asidoosin puolelle menevät arvot, ja sitten täällä bikarbonaatin puolella oikealla puolella on alkaloottiset arvot ja lähellä sitä olevat jutut. Eli esimerkiksi niin hiilidioksidin lisääminen kääntää tätä keinulautaa enemmän tuonne asidoosin puolelle, eli kun painoa tulee tuonne vasemmalle puolelle enemmän, niin se kippaa toi keinulauta sinne päin, ja vastaavasti tässä jos bikarbonaattia tulee paljon, niin se lähtee kaatamaan tuonne oikealle päin alkaloosin puolelle.
Sataa vähän tätä pöytää taas ja käydään vähän näitä verikaasuanalyysin suureita läpi. Vähän helpottaa tietysti ymmärtää, mitä siellä kaikkea muitakin on kuin pelkkä pH. Mutta pHhan oli se 7,35–7,45. Ei kuvaa sitä happamuutta, elimistön vetyionipitoisuutta. Ja muistatte, että elimistö pyrkii säilyttämään sen pH normaalirajoissa kaikkien näiden puskuritoimintojen avulla. Happiosapaine, niin muistakaa, että on siis Valtimo-arvoja kaikki. Happiosapaine, normaali alue on siellä 11 ja 14 kilopaskalin välillä. Alle 8 kilopaskalin kun mennään, niin ollaan sitten vaikeassa hypoksemiassa jo sitten. No, hiilidioksidiosapaine kuvaa siis keuhkoventilaation riittävyyttä ja se liikkuu tuolla 4,5–6 kilopaskalin paikkeilla tai arvoissa. Ja nousu aiheuttaa pH-laskun ja lasku aiheuttaa pH-nousun. Sitten meillä on standardi bikarbonaatti HCO3-, bikarbonaattipitoisuus ja se on 22–26 millimoolia, kuvastaa siis metabolista säätelyä. Munuaisten toimintaa säätelee sen määrää, tai siis munuaiset säätelee sen määrää. Määrän kasvu johtaa pH-nousuun ja määrän lasku johtaa pH-laskuun. Sitten on base excess, MS-ylijäämä, ilmoittaa miten paljon happoa tai MS:tä olisi lisättävä, että verinäytteen pH olisi se 7,4. Ilmoittaa siis mitatun puskuri-MS-pitoisuuden poikkeaman normaaliarvosta ja se liikkuu arvoissa -3–+3 normaaliarvot. Jossain mittareissa -2,5–+2,5. Sitten meillä on maitohappo, laktaatti. Se on anaerobisen aineenvaihdunnan lopputuote ja nousee, kun elimistö kärsii hapen puutteessa eri tiloissa. Erilaiset shokkitilat, vaikeat hypoksemiat, anemiat ja niin poispäin. Ja se liikkuu 0,6–2,2 millimoolin väleillä. Tietysti täytyy tuntea oman laitteen sitten nämä raja-arvot, mutta näissä paikkeissa kun liikutaan, niin ollaan ihan ok-arvoissa. Laitetaan tähän kohtaan tämä jakso poikki, ettei tule liian pitkää materiaalia kerralla. Jaksaa paremmin kuunnella ja katsella. Ja jatketaan seuraavassakin jaksossa verikaasuanalyysin parissa. Näitä todennäköisesti tulee useampi osa. Näistä ainakin helppo materiaalia saada aikaiseksi. Tykkää, jos tuntuu, että on ihan ok materiaalia, ja tilaa kanava, jos et ole sitä jo tehnyt, ja kertokaa kollegoillenne, kavereillenne eteenpäin, jos heitä kiinnostaa vastaavanlainen materiaali, niin pyytäkää perustason perehtyjän pariin. Perustason perehtyjä kiittää jälleen kerran. Jatketaan seuraavassa jaksossa. Moro!